Aurinko valaisee viistosti puutarhaa. Talo on oudon hiljainen. Kaikki ovat luultavasti lähteneet jonnekin. Ainoastaan nuori vieras on jäänyt puutarhaan. Hän istuu rottinkipunoksisessa tuolissa tai loivanojaisella kangasistuimella. Hän lukee. Päävarjossa, vartalo auringossa. Syvä rauha rikkuu kuitenkin kovaan, yksitoikkoiseen ja korvia kiusaavaan ääneen. Se on pieni moottorikäyttöinen ruohonleikkuri, joka ärhentää edestakaisin nurmikolla aloittaen kerran toisensa jälkeen, keskeytyksettä ja samanlaisena sytkytyksenä. Yksitoikkoisesti edestakaisin kulkevan ruohonleikkurin sarvissa on Emilia. Hän työskentelee puutarhan kulmauksessa, tasaisen, hoidetun ja miltei sokaisevan syvän vihreän nurmikentän takalaidalla. Nuorukainen on toisessa puutarhan kolkassa, lähellä taloa, murattipergolan alla. Aina välillä ruohonleikkurin piinallinen melu katkeaa ja Emilia seisoo jonkin hetken paikallaan. Hän katsoo hellittämättä nuorukaista ja hänen katseessaan on outo sävy, ikään kuin hän ei oikein tohtisi katsoa, mutta katsoo kuitenkin kaiken aikaa, eikä vilpittömyydessään ollenkaan häpeä sitä. Ei ollenkaan. Välillä hänen katseensa milteinpä synkkenee, aivan kuin olisi hänen asiansa loukkaantua tästä tahdittomasta tuijotuksesta. Mukavaa tuo työ, kun saa lukea ja siitä vielä maksetaan. Totta. Eikö ole tullut viime aikoina paljon luettua? Joo, minullakin meni tuo kevät vähän opiskelujen suhteen huonosti. Mulla on ollut ihan sama. Mä oon kiinnostunut valokuvauksesta. Se on ollut enemmän kuvattua kuin opiskeltua. No joo, mitä sä kuvaat? No. Aina mun huoneessa sillä eri valotilanteita ja sitten maisemia. Joo. Mun ex-tyttöystävä harrasti kanssa valokuvausta. Oot sä ollut ite kiinnostunut kuvauksesta? Joo, itse asiassa ostin just kameran. Ostitko digi- vai filmikamera? Ostin filmikameran, kun ne on nyt niin halpoja. On jo yösydän, mutta Pietro on yhä hereillä. Hänen mielessään pyörii yhä ajatus, joka on häntä tähän saakka valvottanut ja joka luultavasti on hänelle itselleenkin selittämätön. Yhtäkkiä hän nousee vuoteestaan ja hiiren hiljaa, varoen herättämästä vierasta, peläten tätä mahdollisuutta niin, että hän suorastaan vapisee ja on kasvoiltaan aivan valkea. Pietro ottaa jonkin askeleen. Hiipii lähelle vierasta ja katselee pitkään tämän kasvoja, käsivarsia ja paljasta rintaa. Hän seisoo siinä, katsellen nukkuvan levollista miehekästä ja lämmintä ruumista. Ja jää siihen seisomaan, oudon tunteen vallassa, ajatuksiinsa vaipuneena. Emilia vain työntää leikkuriaan, kömpelönä huvittavan sinnikkäästi. Nuorukainen ei siis huomaa, että häntä katsellaan.
Hän lukee vilpittömän kiinnostuneen näköisenä, täysin syventyneenä opintoihinsa. Kun palvelijatar alkaa pysähdellä tarkkailemaan nuorukaista, hänen katseensa on ensin vain arka vilkaisu, joka pystyy hahmottamaan ainoastaan kokonaiskuvan. Nuori mies päävarjossa ja vartalo auringossa. Mutta sitten hänen katseensa terävöityy ja alkaa viipyä pitempään tuossa etäällä olevassa liikkumattomassa hahmossa. Kun hän pyyhkii kyynärvarrella hikeä otsaltaan, hän tutkiskelee samalla vaivihkaa nuorukaista, tarkastelee jo yksityiskohtia myöten tätä hahmoa, joka mitään aavistamattaan kuin näytteillä hänen edessään. Vähitellen Emilian liikkeet, jotka ensin tuntuivat piinallisilta vain mekaanisen yksitoikkoisuutensa vuoksi, muuttuvat selvästi tarkoituksellisiksi, miltei mielenosoituksellisiksi. Tämä uuttera edestakainen kävely ruohonleikkurin sarvissa menettää toisin sanoen luontevuutensa, jokapäiväisen askareen tunnun ja muuttuu kuin jonkin hämärän ajatuskulun ulkoiseksi toteutukseksi. Moi. Haluaisitko lähteä töiden jälkeen Kaljalle? Joo, sehän voisi olla ihan mukavaa. Hyvä. Meneväs nopeasti päälle. Joo. Kun jo tyhjää mahaa siis. Joo, niin. Onko sun kiire? Ei. Tai oikeasti mun pitäisi kyllä käydä ruokakaupassa. Mäkin itse asiassa voisin lähteä käymään siellä. Mä lähden tänne päin. No, nähdään huomenna. No kai se tässä moi.
Mä vaan soittelin, kun sua et tänään näkynyt töissä. No, ei mulla mitään sen kummempaa. Oot sä tulos huomen töihin? No, nähdään huomenna. Moi. Sori, kun mä ennen sekoilin sen puhelimen kanssa. No eihän se nyt mitään sekoilua ollut. No hyvä, jos susta tuntuu siltä. Mä oon lukenut viime aikoina yhtä aika mielenkiintoista kirjaa. No jaa. Mitä kirjaa? Pasolinin teoreema. Kuulostaa tutulta. Eikö siitä ole tehty elokuva? Joo, mun mielestä Pasolini teki siitä ensin elokuva ja sit kirjoitti ton kirjan. Mut mä en oo kyllä nähnyt sitä leffaa. Niin, mistähän se kertoo? Se kertoo milanolaisesta porvarisperheestä, jotka saa erikoisen vieraan. Ja sitten sen seurauksena niiden kaikkien elämä muuttuu. Sitä on aika vaikea kuvailla. Kannattaa kyllä lukea. Löytyisiköhän sitä kirjastosta? No niillä on yksi kappale siellä mun mielestä, mutta se on nyt mulla lainassa. Mä voin tuoda sen sulle, jos sua kiinnostaa. Mä vois kyllä kiinnostaa se kirja, mutta lue sä ekaksi rauhassa. Mitä? No ei, mä oon ite lukenut sen jo, että mä voin tuoda sen sulle vaikka huomenna. No, kiitos.